Hei, siis Leinosen Niina. Olen Kouvolan lastensuojelun tehostetusta perhetyöstä ohjaaja. Haluan vaan tähän yhteistyöhön kommentoida sen verran, että mä oon nyt tosiaan tullut Espoon kaupungin tehostetusta perhetyöstä ihan vajaa vuosi sitten tänne töihin. Ja me alettiin siellä kehittää ja saatiin alkuun tämmöiset yhteiset työpajatyöskentelyt. Lastenpsykpuolen, tehostetun perhetyön, neuvolan, sosiaalityöntekijöiden ja sosiaaliohjaajien kanssa. Raivattiin rankasti tilaa kalentereista hyvissä ajoin ja tosiaan sitten tavattiin ja pidettiin tämmöisiä työpajoja, missä nostettiin esimerkiksi joku keissi, erilaisia keissejä pienryhmille, joissa oli jokaisen tahon edustajat mukana ja mietittiin sitä just, että missä vaiheessa jokaisen tahon mielestä he voisivat antaa panosta asiaan, ei tulisi sitä päällekkäisyyttä, missä vaiheessa voitaisiin tehdä yhteistyötä. Ja se oli kyllä niin kuin kokemuksena niin erittäin kehittävä ja semmoinen näitä niin kuin välejä avaava ja sitä yhteistyötä lisäävä. Ja siitä saatiin kyllä lisäpontta siihen, että esimerkiksi tehostetun perhetyön ohjaajat otti näitä psyksairaanhoitajia työpareiksi työskentelyyn. Joo. Kiitos tuosta äskeisestä esityksestä ja mun mielestä sä tosi niin kuin hienosti avasit näitä narratiivisuutta, ratkaisukeskeisyyttä ja dialogisuutta. Ja se oli niin kuin mulle uusi ja tosi kiinnostava ajatus se, että tavallaan kun haetaan niitä vaihtoehtoisia hypoteeseja, se on ollut siellä koulutuksessa kanssa yksi tosi tärkeä niin kuin ajatus, että pitää ikään kuin tulkintoja auki tekemällä monta vaihtoehtoista. Mutta toi mitä sä sanoit siitä, että sit siellä nuorisopsykiatrian kontekstissa tehdään tavallaan biologinen, psykologinen ja sosiaalinen hypoteesi, niin sekin on mun mielestä aika tärkeä asia, koska myös perheiden elämässä nämä niin kuin eri tason selitysmallit antautuu ikään kuin ratkaisuiksi. Sitten saatetaan vaikka jumittua siihen, että lapsi tarvii ADHD-lääkityksen. Ja jotenkin pitää sitäkin auki, että on eri tasoisia ikään kuin keinoja. Ja monet, ne voi olla rinnakkainkin yhtä aikaa ihan tärkeitä ja totta. On tullut aika kiittää päivän puhujille ja esiintyjille heidän työpanoksestaan ja paneutumisestaan asiaan. Nyt tästä jatkamme sitten sinne työryhmätyöskentelyyn, mutta eikö niin Päivi, että nämä kaikki materiaalit, mitä tänään on, niin nämä on THL:n sivuilla nähtävissä sitten jälkeenpäin, niin kuin koko tämä päivän kulkukin tähän saakka. Eli nyt tässä kohtaa se verkkolähetyksen osuus päättyy. Ja meillä on jaettu nyt nämä työryhmät.